Hei, oletko joskus ollut huolissasi iäkkäästä läheisestä? Ehkä on jäänyt hella päälle tai avaimet ulko-oveen tai ehkä olet löytänyt maksamattomia laskuja. Tai mahdollisesti tuntuu, että nyt ei enää hygieniahoito onnistukaan ihan niin kuin aiemmin. Ja silloin mietit, että mitä pitäisi tehdä, keneen pitäisi ottaa yhteyttä. Anna minun seniorin omaislinjassa opastaa sinua ja antaa käytännön vinkkejä, miten voisi edetä. Olen koulutukseltani terveystieteiden maisteria, entinen kotipalveluyrittäjä ja nykyisinkin toimin asiantuntijana ikääntyneiden palvelussa. Olen siis nähnyt satoja vanhoja ihmisiä omissa kodeissaan ja keskustellut heidän omaistensa kanssa ja pohtinut, että miten tästä eteenpäin. Saman olen kokenut myös omassa elämässäni. Omien sisarusteni kanssa ollaan pohdittu, miten voidaan parhaiten auttaa ikääntyviä vanhempiamme. Ja ollaan käyty koko se polku lähestulkoon alusta loppuun asti. Jos siis haluat käytännön neuvoja, ota yhteyttä seniorin omaislinjaan.